Noin, pappa teki vähän kevättä kanoille. Siinä on vuoren kilpeä tuossa. Mä muutaman kastelukannun toin lämmintä vettä, niin sepä on herkkua näköjään toi. Toi vuorenkilven lehti. Siinä on semmoista tuoretta vihreätä. Noin. Kiekaseppa Simon nyt toisetkin syömästä. Käy hakemassa sieltä sisältä, että näkevät, että ei täällä ole mitään hätää. Noin, sieltä tulee heti valkoinen, tulee katsomaan. Mä en tiedä, mitenköhän tää kohisee tässä mikrofonissa. Tää on hienoa. Nyt kun se on mä sain vähän sitä esille lehtiä, niin mä luulen, että se toi aurinko äkkiä on ottaa ja ilmeisesti se ei oo, vuorenkilven lehti ei oo myrkyllistä. Tai eihän se tietysti oo, kun sitä syö saatana noi kotilotkin. Nämä kun mä saisin vielä opitettua kotilotaa syömään, niin sitä herkkua tässä tuolla on toisella puolella. Eikö se maistunut? Se rupeaa heti kuivamaan toi lehti. Noin, kyllä siellä. Noin. Noin, iso palanen lähti. No niin, Simo kävi hakemassa koko jengi, puoli jengiä, vai mitä tässä on? No äläkää se yhden palasen takia. Siellä on ihan lehtejä. Mä huomenna sulatan sitä lisää, niin teille on. Kerta se on noin herkullista, niin sitä vaan pistää, että kyllä se kesää sitten taas lisää sitä kasvattaa. Mitenköhän tää kohisee tää? No sitä on nyt selässäkin, kyllä siinä. Noin. Simo heti kutsuu porukkaa syömään. Noin. Siellä pikkupojat tuli käymään naapurissa. Kyllä on kokerusta. Se on toi kanoille tärkeetä toi vihreä näkyy oleva. Se on sama kuin ne syö noita kaalia. No, että on Simolla kokotusta. Se kutsuu tuolla kokottamalla, niin se kutsuu noita kanoja syömään. Voi, mikä kokotus siellä on. Noin, pistelkäähän poskeen. Mä oikeastaan haen lisää vettä, niin mä saan lisää sitä sulatettua. Siellä. Kyllä tossa on, mitä mä sulattelin, niin siinä on aurinko jo kuivannut noi lehdet, että hyvin se pelaa. Talipat suijaa.